Morjensta, morjensta! Ja tervetuloa taas tänne Jimmy YouTube-videoiden pariin. Ja tällä kertaa meillä on nyt tarkastelussa, unboxauksessa MSI:n läppäri. Näin. Tämä läppäri on GE62 VR. Ja tämän lisäksi meillä on GS73 VR. Ja tämän lisäksi meillä on GT73 VR. Ja nämä kolme läppäriä unboxataan ja katsotaan vähän millaisista vekottimista on kyse. Ja aloitetaanpas nyt ensin sitten tästä pienimmästä yksilöstä. Eli G62 VR Apache Pro for True Firepower, yes. Täältä ensimmäiseksi löytyy tällainen lirpake, jossa meille kerrotaan, että Shatter Desktop Performance Cliché, eli nyt uhkaillaan kovasti, että up yours desktop, että nyt läppäri tulee ja menee ja vie. No ei nyt tiedä, mutta yrittää ainakin. Sieltä otetaan, eipäs avata itse läppäriä sitten vielä, vaan katsotaan ensin nämä oheistilpehöörit. Laturi, ohjekirjaset ja vaihtonumerot. Tiedä näkyykö sinne asti. Hyvä ei näy. Kameramies pudistelee päätään, pitäköön tunkkinsa. Virtajohto tähän virta-adapteriin. Sitten käydään itse läppärin pariin. Siinä on vielä muovit nätisti päällä. Totta kai siinä on muovit latissa. Uusi unboxattu läppäri. Lunta taas täältä, koska minulla on niin hyvä muisti. Nyt heitin sen yhden ainoan paperin, missä oli oikeat tiedot. Ja pieni hetki. No niin, sehän se oli. Mähän pistin sen tohon tarkoituksella, että siinä on kaikki tarvittavat tiedot. Sieltä paljastuu tällainen suhteellisen pienikokoinen ja melko litteä kannettava. Pintamateriaali on tällaista harjatun alumiinin näköistä mustaa metallia ja muutenkin ulkoasu on melko mustan puhuva. Tosiaan, jos nyt hieman puhutaan tämän laitteen spekseistä, mitkä löydän parhaiten todennäköisesti tämän laatikon kyljestä täältä näin. Läppärin väri on näiden virallisten tietojen mukaan black, eli musta. 15,6 tuumainen näyttö, 6700 HQ i7-prosessori, 1060 näytönohjain, 1-terainen HDD ja 256 SSD. Sellainen pieni läppäri kyseessä, tarkoitettu tämmöiseksi suhteellisen hyvin ominaisuuksia sisältäväksi kohtuuhintaiseksi läppäriksi. Ja jos nyt nopeasti kurkkaamme tähän loppuun vielä, mikä meinasi jäädä nämä liittimet sun muut, eli täältä löytyy tämä DVD-asema, USB-portti, muistikortin lukija, virtapiuha, jäähdytysritilät takana. Toisessa sivussa meillä on verkkopiuha, USB 3, HDMI, DisplayPort, USB 3, Type-C. Joo, kuuloke ja mikrofoni. Edestä löytyy sitten nämä datavilkkuvalot. Sure. Laitteeseenhan saa näppärästi kiinni 2 näyttöä, eli tähän tarvittaessa pystyy laajentamaan näppärästi, jos työkäytössä tai muussa tarvitsee useampaa näyttöä, niin näin. Jätetään sen tuohon. Noin, seuraava yksilö. Seuraavaksi meillä on sitten tämä GS73 VR. Ja otetaanpa se ulos paketista. Täältä löytyy sama lirpake, mikä kertoo, että nyt haastamme pöytäkoneet. Siitä itse kone. Laatikon sisältö on seuraavanlainen. Tuttu virta-adapteri, ohjekirjaa, ajuri CD, näppäimistö, layout, tarra, lirpake, härpäke, kuten tuossa aikaisemmassakin. Meillä on täällä virtajohto. Siitä nyt esille tämä yksilö. Eli tällä kertaa kyseessä on sitten hieman isompi tämä on 17,3 tuumainen
erittäin ohut läppäri. Todella mukavan ohut. Siis herra jestasta on oikeesti ohut. Tää nyt oikein niin pääsi yllättämään meikäläisenkin. Eli kyseessä on todellakin tämmönen nyt oikein ohueksi tehty kannettava mallisto. Tämä on nyt uusi juttu, tämä Geni S niin kuin slim. Todella slim. Eli siis kuten sanoin, tämä on hyvin ohut. Tarkoitettu tällaiseksi helposti mukavaan otettavaksi kannettavaksi laitteeksi, jonka voi ottaa helposti mukavasti mukaan, koska se on niin helppo ja mukava. Anyway, tutkitaan sitä nyt hieman tästä lähemmin. Eli tämä on ulkoasultaan samanlainen kuin tuo GE, eli mustaa harjattua alumiinin näköistä materiaalia sekä kansi että, käännetään tuosta sekä kansi että tämä päällipinta, kyllä, joo. Tämän laitteen ominaisuudet ovat seuraavanlaiset, kun lunttaan ne taas täältä laatikosta. Eli heti ensimmäisenä meillä kerrotaan tämän laitteen väri, mikä on black, musta. Ja 17,3 tuumainen näyttö, joka on 4K-näyttö, eli perhon on tarkka. Ja Intel i7 6700K prosessori, Nvidian 6000 eikä ole 1060 näytönohjain 6 GB muistilla, 2-terainen HDD, 512 GB SSD. Keskusmuistia kyseisessä mallissa on sellaiset 16 gigaa. Mitä tossa oli? Kerroinko mä edes sitä? Tuossakin on 16 gigaa. Ja sitten kun tässä nyt kurkkaamme tätä, tämä on siis oikeasti todella ohut laite. Täältä löytyy liitoksista liittimet, siis USB, Type-C, HDMI, DisplayPort, virta. Toiselta puolelta verkkokaapeli, muistikortin lukija, USB 3, kuulokkeet ja mikrofoni. Etureunassa sitten nämä infovalot. Ja sitten siirrymme tähän matsoimpaan vekottimeen. Noin. Eli kyseessä on sitten GT73 VR, mikä on tarkoitettu sitten antamaan puhdasta voimaa. Raakaa voimaa, millä sitten pelataan pelejä ja haastetaan nyt ne pöytäkoneet oikein kunnolla. No niin, ja täältä löytyy sitten seuraavat oheistarvikkeet, kuten Shatter Deskbox Performance Cliché, kuten aikaisemmista muistakin. Täältä löydämme laitteen. Ahaa, no niin, nyt olen päässyt kärrylle, mikä tämä laite on. Kerrotaan siitä vähän myöhemmin. Eli täällä on tämä tuttu puttu kaikista näistä muistakin laitteista löytyvä ohjekirjasto, ajuri CD, varranty, tarra, nappi, sekoitus. Nyt tämä, joka tuli hieman puskista minulle yllätyksenä, meillä on virtajohto. Meillä on virtajohto. Ja meillä on adapterit. Kyllä, kaksi adapteria. Ja tämä lyödään tuohon päähän. Ja tämä pää sitten lyödään läppäriin. Koska tässä on 1070 GTX SLI, niin otetaan virtaa kunnolla tähän laitteeseen. Tuli nyt kyllä aika puskista tämäkin. Koskaan nähnyt tällaista, eli sanotaan näin, että hieman ehkä tarvitaan tuota virtaa tuohon vääntämiseen, mutta vääntöä löytyy. Sieltä tulee oikein. Tämä ei nyt yritäkään edes koristautua. Tai siis tämä ei yritäkään olla minkäänlainen kevyen luokan. Tämähän on jumalattoman paksu vekotin. Herra Jumala. Jäähdytyskin on... Tämähän on Herra Jumala, olen sanaton. Eli kyseessä on erittäin tehokas peliläppäri. Ja kun sanon erittäin tehokas, niin se on erittäin tehokas, sillä tämä sisältää, kuten tässä nyt äimänkäkenä olen pari kertaa nyt jo mainostanut, niin täältä löytyy sellaiset tiedot kuin väri, mikä on black. Eli musta. Ja täällä siis lukee oikeasti black. En minä tätä niin kuin huvikseni täällä hoe. 17,3 tuumainen 4K-näyttö. Intel i7 6820K prosessori. Anteeksi, HK. Eli siis Intel i7
6820HK-prosessori, Nvidia GeForce 1072 eli SLI, yksiteräinen HDD sekä 512 giganin SSD, joka on sitten superraidissa, eli se on pirun nopea, ja 32 gigaa keskusmuista, joten tämä on aikamoinen... Miksi sitä nyt sanoisi? Mötkäle, mikä vääntää ja yrittää astua pöytäkoneen jaloille, varpaille. Ulkoasu on edelleen samanlainen näihin muihin verrattuna. Tätä metallista harjatun alumiinin näköistä mustaa materiaalia. Eli siis ei yritä mitenkään nyt niin kuin mennä, että yritä olla pieni ja sirolaite, vaan iso jötkäle. Tältä sivulta kun katsomme, löydämme 2 kappaletta USB 3-portteja, muistikortin lukijan jäähdytysritilän kyljestä. Takaa löydämme jäähdytysritilän, verkkojohdon, DisplayPortin, Type-C:n, HDMiin sekä tämän massiivisen virran tarveen. Nyt haukuin tätä juuri massiivisesti virtaa viemäksi laitteeksi, mutta siis ne 2 adapteria tulevat sitten yhdistettynä tuohon. Toinen jäähdytysaukko, joka on siis 3. tähän mennessä. Tällä sivulla meillä on 4. jäähdytysaukko. USB 3, USB 3, USB 3 ja line out, line in tai toisinpäin sekä mikrofoni ja kuulokkeet. Ja etureunassa sitten taas hieman ledejä. Ja pohjahan on kanssa melkein kokonaan auki, sillä uskoisin, että tämä kyseinen vekoten haluaa jonkin verran saada sitä viileää ilmaa itseensä imettyä. Näin imetään ilmaa. Sellainen. Täällä on vielä jotain erikoisnappeja, mitä näissä muissa ei ollut. Mitäs täältä löytyy? Täältä löytyy GPU-nappi, joka varmaan vaihtaa sitten lennosta niin näytönohjainta, ja tuulettimen saa täysille ja medianäppäin ja SteelSeries-näppäin, koska tässä on tosiaan SteelSeries-näppäimistö, tässä on SteelSeries-näppäimistö ja tässä on SteelSeries-näppäimistö. Näin. Tässähän nyt sitten on näppärästi tämä kolmikko kauniisti rivissä. Ja kuten täältä nyt ovelasti lunttaan muistiinpanoista, luen suoraan paperilta. Kaikki 3 kannettavaa ovat VR-valmiita. Kaikki 3 kannettavaa mukana tulee 1 vuoden XSplit Gamecaster -lisenssi. Kaikissa näissä 3 kannettavassa on SteelSeriesin, jonka saatoin äsken mainita, taustavalaistu näppäimistö. Oho, nyt menin liian reteesti. Ja nämä kaikki 3 kannettavaa tietokonetta tulevat Nahimic Audio Enchanter -systeemillä sekä Dragon Gaming Center 2 softalla, ohjelmistolla. Noin, siinä oli tämmönen läpileikkaus nyt näihin 3 laitteeseen, ja siinä on aika erilaisia variaatioita. On tällainen vähän huokeampi laite, mikä on tämmöinen 15-tuumainen suhteellisen näppärä mukaan otettava, suhteellisen hyvillä ominaisuuksilla oleva laite. Sitten on tämä 17,3-tuumainen erittäin ohut, mikä mahtuu helposti kyllä reppuun mukaan eikä paljon siellä pullottele. Se mahtuu mukana. Sitten on tämä demoni, mikä haluaa tuhota maailman ja piestä teidät raalla voimalla tai jotain. En tiedä, tämä ei välttämättä ole kauhean mainospuhe, mutta se vaan on raakaa voimaa. Sen verran vielä tästä laitteesta, eli yllättävän hyviä äänielämyksiä myös uhkaillaan olevan tässä laitteessa. Näyttö on 100% Adobe RGB ja tähän hän saa laitettua 3 näyttöä kiinni tarvittaessa. Noin. Ei siinä varmaan nyt sitten tähän sen kummempaa. Me lopettelemme tähän upeaan kuvaan näistä 3 läppäristä ja poistumme takavasemmalle.